Vähän taipuu tuo. Tää on se palakki siellä. Anna hyvä savumu siellä, että ei. Joku sissi. Ei saatana, niin joudu mitään. Joo. Kohta näpsiä. No siinä. Tässä auto ottaa pikkusen Eteenpäin. tai tänne päin veittoon, että mulla on aika täällä. Sekin vielä saatu. Tässä lähtee tuli joku montusta pois. No se nyt ehkä on ja on se nyt aika hyvä. Mutta Täällä on melkein korvatonta. joo, kyllä se täälläkin nyt alkaa olla. Onko jotakin siellä muuten alla? Sillä on aika paljon tavaraa. Täällä ei ole ainakaan mitään. Mä olen jarrut mennyt jumiin. No niin, sitäkin se on kyllä. No niin, tossa on ihan just tuo pelti. Varmaankin. Just se tuohon menee rajahtus. Onko tää vieläkin pahtoa, kun ihan laamasta tuolta perään? On ihan vähän kivoa. Ihan pikkusen. Joo, no niin. Meni varmaan joo. No, nyt se varmaan menee sinne Se varmaan vähän alas. autoa, pystyykö sitä vetämään vielä? Ei saatana, ei pysty. Tämähän kato meni tälleen, että punkissa jos vielä pyörähtämässä. Oikein silleen biisiä vajaata on listassa. Ja saat tuon ylissä. Tää pitää nostaa. Nostaa tähän korvakon yli. Täällä on yli, tämä astuu ainakin tänne. Sekin saatana perkele ei saa. Täällä ainakin vastaa laatikkopelti. Tässä on niinku periaatteessa vieläkään allista tuota, siis jos riittää varra. Tällä hetkellä ottaa tuohon laita just. No niin. Et varmaan kun se on pitäis luulettava. Se on tuossa justiinsa tuohon öljykohan jättää tuohon kiinni tuohon kummiin. Miten se sillä puolella näyttää? Täällä on vitusti tikka. Vituusti tänne päin saat tätä moottori. Nyt me siirrettiin turhaan koko vitun koppaan niin tänne. Ei, se on niin. Pitää vetää vähän sinne päin. Joo, no niin, saattaa varmaan mennä. Ihan pikkusen kun moottoria linkauttaa tuonne. Otetaanko sitä lisää? Tuohon vasta tuohon peltiin. Yli menee alaspäin. Mennään yhtä, missä täällä se korvan pitäisi olla, kun se tuossa turpaalla justiinsa. Aivan. Otkaako se pohja tuossa tuupaatikossa? Ottaa ihan vähän, joo. Pikkusen pitäis saada työnnyttyä niinkö. Tuli Joo, nyt ei jotain nää. Vähän Vähän alaspäin. Joo, alkaa olla aika... Kyllä saa vaan alaspäin niin ja täällä Nyt on jo kohilla, mutta täällä on pultti. On, täällä on jo pultti, täällä meni jo korvake meni tuossa pulttireistä. No helvetti, no pitää laittaa oman kiinni. Ei tarvitse täällä ainakin näyttää hyvältä. Täältä vaan. Onko sillä mitään välissä? Eihän ne vaan jänne nyt ne kumimatot sinne väliin, tai pitääkö ne repiä enniksi pois? Josko ne saa piippuun? Sen sitten kun nostaa koneen suoraan. Eikä se on, eihän se pitäisi, eihän siinä ole palkkiin nojaa, jos se... Eihän se pitäisi. Se öljypohjakat siihen on. Nyt kun siellä on no siellä on putterit jo kohilla. Aikana kesätä. Joo, aivan. 5 minuuttia vielä. Ei tarvitse pistää spikaa kelaa. Se on läkä kelaa paljon tuossa on aika. 5:40 sekuntia, 5 minuuttia 40 sekkaa meni laittaa. Meidän tuon Tähän se laatikko Nilsusta tästä otettiin pois, mutta se meni varratti saatu. Tuntuu, että purkaa nopeampi, mutta tuo oli hyvä. Niin. Toisaalta tämän kanssa meni kyllä irrottamiseen vaan vitun kauan sitten. Että... Niin ja sitten se oli se, ei me tota downpipea ketä katkaista, se on tätä reippami tuolta vastaan poikki. Vittu kun tämä on täällä vittu kiinni! Sä oot sinne putkesta saanut. Aivan vituista oli jumissa koko ajan. Oliko tälle puolelle sitä mikä siellä, sitä lämpösuoja, vai mikä se oli? Eihän siellä kun tää on pakosarjahan, se on tällä Niin. Niin, joo. Sitä ei ole ekkaan tuolla toisella puolella.
Kyllä vähän pikkuisen vaikuttaa. Oho. On se vähän kuin se ahading. Tarkoitan sä yrität kossua tästä. Sittenkö saa käyn? Sen verran kirjoitusvirhe, että pitäisi pakko korjata. Mä ette kerännyt lähet tästä. 5 minuuttia 40 seks. Mikä se on se sinun normaali aika? Ai jaa. Suomen nopein kanssa. Eikä maailman nopein. Oho. Häp! Se tekee kuitenkin ruuin paikat tunne. Ja saanko me nyt kiertet paskaksi vai? Ei se passaa tuon palakki tuohon kohdaan. No yleensä tuossa näkyy on tuollaisia reikiä täällä korissa, että varmaan saanut tehtaalla näin tiettyyn paikkaan ja vaihteeksi tuolla juttuun. Joo. Saako se monella kiinni? On kahdella. Kummaltakin puolella vielä. No kuitenkin sen verran. Oo. Pyssyy ainakin. Sä voi sitten välkätä. Otetteko te minut pois? Paiskaa yli, saatana. Pitäis päästä tuo yksi sankari pois kuuma tuolta nyt. No nostetaanko me vai miten se tulee sen? Nee. Pitää katsoa. Nostetaanko me vai miten se tulee? No voi joo. Ota. Tästä toi nyt se on moottori. Meillä tuo roikka täällä nyt, se on ansassa tuolla jossakin välissä. Onko? Voi vittu. Tuolla moottorikannakkeen alta mennä. Voi vittu. Menee vittu tää roikkata moottorikannakkeen alta. No niin, no. Ja sit roikat toinen pääsää saatana irti. Voi Onpa jalkkaan mahdollista. Onko se nyt tuo roikka, mikä on tuolla vittu hangena? No laitetaan poikki tuon sähkömieskuvaan. Voi vittu. Minun roikka. Jee. Mä oon ollutkin silleen. Ja. Se mitä ne joutu tuon? Niin. Kävi sillä tavalla moottori on ollut irti ja paikalla. Se jäi sinne alle. Voi pörkölö vittu. Jaa. Mitä me sitten lyöt? Läänkin. Tämä on tuon lätkin kiinni, mä pitää hakea sähkösarjalta tai tähän. Siis voitko mennä koulusta vähän paroikkaa ja... Mä oon semmonen paatti valittavia opintoja. Tulkaa laittaa. Sarjan kiinni. Oi saatana. Tällä sähkösit. Ota nyt saatana. Painaa pituusti. Liiko ne pakko ottaa pois? Kyllähän ne on Nilssonista tästä mä piuhut. Nilssonin pivot on kaikki tässä pussissa. Paljon. Tuolla on vielä liksittää. Nostan tätä tänne, että tuossa kone. Yes. Onko tietää, mikä tulee mihinkä? Ei ole vittu paskaa. Tuo varmaan tulee tuohon keskelle, me veikkaan. Se oli ainut tutun näköinen. Vielä suunnittelemaan. Ai niin päinkö se mennä? Mä sanoin jokaiselle ainakaan toi. No siinä onkin työmaa vittu, mihin nämä oikeesti pukataan vittu. Näistäkö yksi paikka, yhdellä osalla on varmaan tietu mihin nämä tulee vittu. Tän perusteella vittu alkaa lätkimään koko paska tänne paikalle. Ai. Kaikki repeää vittu ja sitten mietitään, miten vittu. No mä oikeesti mietin silloin jälkeen, että miksi vittu näitä kukkaa ei voi oikeesti merkata, kun mä vaan lätkästi revittiin kaikki vaan pois molemmista autoista. Yleensäkin tässä autossa niin me ollaan kaikki vaan revitty irti. Niin. Ei oo tuota Paljon mietiskelty. paljonhan mietitty, että mihin se. Ja vittu tämä on. Mä pitää ottaa vielä joku auto, josta me sitten katsotaan saatana, että miten ne johot on mennyt. Se olisi Kypeltä se auto, kun siitä kun saisi Niin. malliauto vittu. Niin, joo, se olisi. Mikä vittu tämä sitten on? Onko tämäkin on niitä saatanan ajoesto vitun paskajälkiasennuslaitteet? Niin onko se tuo punainen? Mä näitä mustia. Kato nyt tässä. Tämmönen. Mitä vittua? Kyllä meni juuri tuolta vielä. Läppä. Eikä onko se kiinni siinä? Ei, kato. Irtossa ne mistä se mukaan hakee?
Tämä on tää ajoista hommi, nuo pitäis jotenkin varmaan näppiä Ainakin pois. loppu nyt tämän, toi ainakin hyppäs. Tästä lähtee 2 haaraa. Ei olisi pitänyt painaa. Nyt kun se lähti irti. Perinteen. Vittu mulla kaikki liittimet avaa vittu homoja. Kahdella meissillä ottais tuosta reunasta kiinni. Näillä meissilillä ja sitten vielä vittu hampaitten välillä. Varpailla on. Suurin piirtein. Kuulin päällä. Tehtiin tämmönen näppärä klipsis. 2 puukkoa. Tää on kätsä, kun tässä on 2 lipsua, niin kun väännät, sulla on 2 kättä, niin ottaa niitä ja sitten yhdellä jollakin väät. Laita hampaitten välisen liitin ja väät. Oh god. Aina. Tosi. On. Näetkö se nostaa yli vai mitä se? No niin, no. Se voisi olla vaan hyvä. Tuo nyt tietää, että keltainen liitin menee sitten jarrupolkimen valolle. Haloo. Eikö onko keskimmäinen? Onhan se jarrupoli. Oli kuitenkin hyvä varmistaa. Toinen ei vissiin sitten mene. Tuo on kyllä saatana vaikea. Ei se mä varmaan kauhean pitkälle. Mitähän piuhan elämä niin oli? Valo. Tuleeko ne minne kiinni? Täällä ainakin on tämmösiä pilkun tuo. Täällä on tämmönen ihme 3 liittimeitä rivistä. Tämmöstä värillistä. Vittuko löytäis. Tulee nyt perkele. Milloin tuo alkaa lämmittää? Huomenna. Vittu käydä hakkeen kalli. Se on edes kyllä paha hinta maalauksesta. No ei. Kyllä tuo on kyllä hyvä. Ei se paljaa perille ole 100. Tai 100, niin tietenkin vähän maalit päälle, mutta kuitenkin. Maaliin menee joku 300 ylikin ehkä. Mikä se väri nyt sitten on? Eikö se on valkoinen päätä? Se on vaan, että mikä sävy valkoista se on, kun se Volvo värikartasta ylipäätänsä. No varmaan se aivan mikä se on tämä perus Volvo pohjamaali. Väri tämä tuo mikä on kaikki. Niitä on 3 erilaista. No niin siis tämä perus aivan mikä on tämä. Saatana pitää olla rahe. No markkuja vai? Markku. Tai joku euro. No se nyt aivan hyvää pintaa saa. Ei ole kauheena repeilyä tuossa. No joo, ei joo. Vittu kun piti vähän katsoa, että mikä siinä on. Mikä toinen kelkka siinä vieressä? Niin, ahaa. Joo, ei ole paha hinta. Joku oli se edes halapa tässä autossa. Tehdäänkö maalit itse? Punamaali. Punamulta. Punamulta. Pettävää. Kyllä sitä löytyy varmaan jokaisen talon nurkalta kuitenkin valmiina. Jokainen ottaa pöniikään. Kaikkihan oli valkoista maalia jostakin talon rujen. Sekoitetaan keskenään.